Here we go. No niin, tervetuloa taas kerran kaikille Suomen suunnan perinteisen tiistai-lähetyksen pariin. Ja muistakaahan ehdottomasti kaikki, että tuolta alhaalta descriptionista voi käydä liittymässä meidän Discordiin, tilata meidän fanituotteita ja lyhtyä tietysti kanavajäseneksi tukemaan meidän lähetyksiämme. Mukana vakipaneleista Heikki ja Tommi, tervetuloa mukaan. Ja sitten vieraana meillä on tänään Juha Ahvio. Tervetuloa Juha. Kiitos, kiitos. Ja Juha on kirjoittanut muutaman kirjankin ja ainakin Trumpin vaalitappiosta kirjoittanut aika paljon, mitä ilmeisemmin vähän saanut pahaa verta aikaiseksi. Ja sitten Juhan kanssa olisi tarkoitus puhua kulttuurimarksismista ja siitä, että onko kulttuurimarksismin valtaamassa alaa ja onko meillä enää mitään mahdollisuutta selviytyä tästä. Niin aloitetaanko Juha siitä, että voit kertoa meille ja meidän katsojille vähän sitä, että mitä on kulttuurimarksismilla niin kuin lyhyessä oppimäärässä? Joo, tämäkin on sarjassamme siis siksi mielenkiintoista, koska tähänkin nyt ihan, mä voisin suoraan sanoa, jopa patologisesti liitetään tämä salaliittoteoria-termi, että nyt askarallaan jonkun tämmöisten parissa. Tämä on hiukan outoa, koska siis kulttuurimarksismia tarkoittaa siis läntisen marksismin, sitä valtauomaa oikeastaan, siis ei sitä neuvostomarksismia, eikä sitä puhdasoppista oikeaa marksismia, mikä silloin jonkun Karl Kautskin ja tämmöisten määrittelemänä muotoiltiin, vaan siis sitä marksismia, jota läntiset marksistiajattelijat muotoili ensimmäisen maailmansodan jälkeen 20-luvulla, 30-luvulla Antonio Gramsci Italiasta, jota nyt on sanottu ehkä Marxin jälkeen merkittävimmäksi tämmöiseksi yksittäiseksi marksistiteoreetikoksi. Hän joutui vähän sitä teoriaa muokkaamaan siinä. Ja sitten Frankfurtin koulukunta, kriittinen teoria, mikä muotoiltiin 20-30-luvulla ensin Saksassa, sitten 30-luvulta siirtyi se Yhdysvaltoihin tämä Frankfurtin koulukunta käytännössä. Sitten myöhemmin Birminghamin koulukunta, nämä tutki siis kulttuuri-ilmiöitä ja pyrki selvittämään niin kuin vallan rakenteita ja että miten on mahdollista, että tämmöinen fasismi niin kuin syntyi Euroopassa. Siinä oli, se oli niin kuin se johtotähti, jossa pyrittiin analysoimaan yhteiskunnan kapitalistisen yhteiskunnan rakenteita ja muita tämmöisiä, ja siinä tuli tämmöinen niin kriittinen perspektiivi, jossa käytännössä sitten niin kuin luotiin välineitä tämän läntisen yhteiskunnan niin kuin eräänlaiselle niin kuin dekonstruktiolle, eräänlaiselle emansipaatiolle. Siis siinäkin oli tämä ajatus, että vapautetaan sorrettuja ehkä hiukan eri tavalla kuin mitä perinteinen marksismi, että suoraan ei mennä siis kaduille, eikä ajatella näin, että se valta ja vallankumous tulee niin kuin suoraan tämmöisen niin kuin ulkoparlamentaarisen vallankumouksen tai puoluepolitiikan kautta, vaan vaikutetaan kulttuuriinstituutioissa tiettyyn suuntaan, jolloin saadaan ne ikään kuin hapatettua, ja sitten massat niin kuin luontaisemmin tarttuu siihen vallankumoussanomaankin. Eli tavallaan se perusajatus oli sama kuin vanhassa oikeaoppisessa marksismissa, eli vapautetaan massoja, ja sitä kautta ajetaan niin kuin vallankumousta. Mutta sitten ne menetelmät oli erilaiset. Se oli epäsuoraa menetelmää. Sitten myöhemmin puhuttiin niin kuin pitkästä marssista läpi instituutioiden. Pitkä marssihan oli Maon kommunistien käyttämä termi ihan siis tämmöisistä sotilaallisista manövereistä silloin Kiinassa, mutta sitten se otettiin sieltä ja ikään kuin sovellettiin tähän, että vähitellen, siis hitaan työn sisäisen vaikuttamisen kautta kulttuuriinstituutiot, kirkot, kulttuuri, taide, talous, tämmöiset kaikki, niin kuin vallataan sisältä käsin, ja tämä on ollut niin kuin sen kulttuurimarksismin idea. Siitä se kulttuurikin tulee, siis se teoreettinen ajatus oli tämä, että kun perinteinen marksismi katsoi, että tämmöiset yhteiskunnan päällysrakenteet,
niin niille on perustavaa siis se taloudellinen pohja rakenne, kuka omistaa ja kenellä on se taloudellinen valta. Nyt katsottiin, että tämä kulttuurirakenne on ehkä hiukan autonomisempi, oma lakisempi, jolloin sä voit vaikuttaa suoraan siihen ja sitten edistää. Eli siinä oli vähän tämän tyyppinen niin kuin koulukunta ero tähän vanhaan marxismin nähden. Ja tätä on sitten kehitelty, ja nyt tämä marxismin versio sitten on tietysti säilynyt toki Neuvostoliiton romahtamisen jälkeenkin. Siis moni ajattelee, että miksi tämmöisistä jauhetaan, kun Neuvostoliitto oli ja meni jo. No jauhetaan sen takia, koska eihän marxismi alun alkaenkaan ollut mikään venäläinen ilmiö, vaan se oli eräänlainen tämmöinen, tosin hyvin merkittävä, mutta tämmöinen tietyssä mielessä semmoinen sivupolku, että se Venäjälle ikään kuin juurtui silloin, mutta marxismi tietysti jatkoi olemassaoloaan Neuvostoliiton jälkeenkin. Ja se on nimenomaan lännessä jatkanut sitä olemassaoloaan. Eli tästä niin kun puhutaan kulttuurimarxismista, sitten siinä on 60-luvun uusvasemmistot ja muut tämän tyyppiset postmoderni teoria ja sen eri versiot, joista nyt ehkä viimeisimpänä joku kriittinen rotuteoria. Sitä ennen on ollut kriittistä oikeusteoriaa ja muuta, mutta nämä on kaikki tämän kriittisen teorian, voisiko sanoa semmoisia niin kuin alakohtia. Siis vapautetaan sorrettuja ryhmiä ja katsotaan esimerkiksi tämä laki ja oikeus ja talous ja muut. Niiden pitää olla tämän niin kuin vapautuksen välineitä. Ja kun aikaisemmin puhuttiin, että on työväenluokka kontra omistava luokka, niin sitten tässä kulttuurimarxismissa painopiste niin kuin siirtyy vähän laajemmin siihen, että sulla on erilaisia sorrettuja vähemmistöryhmiä, jotka pitää emansipoida. Ja tämä on sitten istunut tähän länsimaiseen monikulttuurisuusajatteluun ja tämän tyyppiseen, mutta yhteinen johtotähti on se, että länsimainen kulttuuri on instituutioinen niin kuin se pääsyyllinen, ja sitä vastaan täytyy niin kuin taistella kriittisen aseen ja sitä vapautusta niin kuin ajaa. Ja siitä taas tulee se, että lännessä on niin kuin pitkään ollut semmoinen itseymmärrys, että meidän pitää inhota itseämme, syyllistää itseämme ja jollain tavalla tehdä itseämme tykö joillekin toisille, ja se on jonkinlaista edistystä ja tämän tyyppistä. Ja sitten lännessä myöskin sitten tietyt siis ison rahan tämmöiset bisnestahot ovat sitten min tämmöisen voke-henkisyyden, joka tästä kulttuurimarxismista myös kumpuaa, niin omaksuneet, koska sen taas katsotaan sitten edistävän tämmöisiä bisnestavoitteita. Eli ollaan siinä ironisessa pisteessä, että tämmöinen iso raha sitten niin kuin hyötykäyttää semmoista teoriaa, joka kai lähtökohtaisesti pitäisi olla kuitenkin aika tämmöistä kapitalismikriittistä, mutta on näitä paradokseja, mitä tässä niin kuin on. No tämä oli tämmöinen lyhyt intro. Kyllä. Mitäs Heikki? Pyysikö Heikki siellä puheenvuoroa jo? En pyydä puheen, mulla tuli puhelu. Okei. Okay. Mutta, eli joo, tavallaan siis intersektionaalinen feminismikin on sitten tuolta päin syntynyt ja lähtenyt käyntiin. Joo. Ja Hassu sanoi, että ajatus on just pyrkiä kritisoimaan ja länsimaasta kulttuuria ja nähdä länsimaalaisuus jotenkin pahana. Niin sitten se menee just vähän sille naurettavuuksiin, että jos vaikka puhutaan raiskauskulttuurista, niin näissä feministisissä piireissä puhutaan, että länsimaalainen kulttuuri on raiskauskulttuuria. Ja sitä raiskauskulttuuria etsitään Shakespearen näytelmistä ja vähän kaikkialta. Ja sitä kritisoidaan sitten tosi paljon sitä meidän länsimaalaista raiskauskulttuuria. Mutta sitten jossakin on vaikka uutinen, kuinkapa Etelä-Afrikassa, joissakin valtioissa, joissakin alueilla raiskataan yli 1000 naista per päivä. Niin sitten se on sitten silleen, niin kuin, että sitä ei puhuta ollenkaan. Se länsimaalainen kulttuuri on se paha. Joo, siis tämä on se silmäänpistävä piirre siis tässä, että tämä kohdistuu nimenomaan läntiseen kulttuuriin, sen perustaviin rakenteisiin. Eli tässä ei ole kysymys semmoisesta tasapuolisuudesta. Joku voisi ajatella, että okei, no on paljon ikäviä ilmiöitä täällä meillä. No varmaan onkin, joo. Mutta että arvostellaan niitä ja arvostellaan samoja ikäviä ilmiöitä kaikkialla. Eli joku voisi ajatella, että tämä on sitten sitä, mitä niin kuin olisi syytä kannattaa. Mutta tämä näkökulmahan ei tee, niin kuin sanoit, niin näin, vaan ne ongelmat ovat vain täällä. Ja vastaavat asiat, niin niitä ei määritelläkään ongelmiksi muualla, vaan ne on sitten etnisyyttä, kulttuuria, historiaa, jota ymmärretään siinä kohdassa hyvin pitkälle, mutta meillä se onkin sitten tämmöistä sortorakennetta useimmiten. Tai jopa ne Afrikankin ongelmat, ne monesti valataan sen niskoilla, että kun valkoista on sortanut niitä niin paljon, niin ei ole mikään ihme, että ne käyttäytyy noin, tai että ne ei ole päässyt niin kuin kehittymään, joo, tai me ollaan niin kuin tuhottu niiden niin kuin oikea kulttuuri. Joo, näin. Eli siellä löytyy aina patentti joka puolelta, ja silloin se on niin kuin semmoinen itse itsensä niin kuin todistava teoria tietyssä mielessä, että nythän
niin kuin perinteisillä tavoilla sä et voi niin kuin kritisoidakaan sitä, eli sulla ei ole mitään noista ulkopuolista evidenssiä, millä sä voisit sen kumota. Siis oikeasti tietenkin onkin, mutta sitten tämmöisessä julkisessa keskustelussa, niin kaikki semmoinen vahva kritiikki, jonka sä esität, niin se vaan todistaa, kuinka syyllinen sinä itse olet. Ja silloin sä mansplainaat, huomaatko? Niin, juuri näin. Valtavissa tämä mies selittää. Ja kyllä, se on se paha. Se on erittäin paha, mutta siihenkin löytyy lääke, joka on siis se, että otetaan oikeuslaitos avuksi, kehitetään vihapuheen käsite ja hiljennetään kaikki kritiikki, koska se on vihaa. Niin silloin saadaan kaikki kritiikki hiljennettyä ja pelikenttä vapaaksi, jolloin sulla saa olla vain ainoastaan edistyksellinen mielipide, jota sitten ajetaan täysillä, ja josta ehkä saa olla sitten tietynlaisia variantteja siitä edistyksellistä mielipiteestä, jolloin voidaan sanoa, että onhan meillä moniarvoisuus ja sananvapaus, mutta käytännössä kaikkien pitää niin kuin hyvin selkeästi tämmöinen kulttuurimarksilainen premissistä hyväksyä, että sä yleensä saat olla julkisessa tilassa olemassa. Ja sen sisällä sä saat sitten kyllä olla niin kuin vapaasti paljonkin kaikenlaista mieltä, mutta se on aika ahdas niin kuin kehikko. Mutta kun sä puhuit, että tässä halutaan vapauttaa nyt sitten niin kuin niin kuin ihmisiä aina, niin onko tässä kuitenkin periaatteessa se, että aina kun meidän kulttuurista löydetään vähänkin jotain huonoa, niin onko tässä kulttuurimarksismissa aina kuitenkin se, että se kuitenkin sitten on jollain tavalla huonoa, se niin kuin Tommi otti esimerkiksi raiskaukset, että nehän on tietysti huono asia, ei niitä kukaan halua. Ja sitten niin kuin huono käytös on huono asia, mutta sitten niitä vaan niin kuin, ne vaan vedetään jotenkin aina siihen määrättyyn ryhmään, eli tässä kohtaa siihen läntisessä Euroopassa valkoihoiseen heteromieheen ne kaikki huonot piirteet, vaikka ne olisi oikeasti todella paljon pienempiä huonoja piirteitä, kuten esimerkiksi vaikka Suomessa raiskauksia huomattavasti vähemmän ja ilman niin kuin maahanmuutto täällä olisi vielä huomattavasti vähemmän, niin onko ne kumminkin aina sitten siinä mielessä tällä niin kuin järkeviä, että ne ei ole niin kuin ihan pöhlöjä ne voi olla ne syytä. Niin, siis joo, siis tietysti ne lähtee niin kuin tämmöisistä, minkä moni tunnistaa jollain tavalla niin kuin tolkulliseksi ja tämän tyyppiseksi. Siis kaikessahan on aina semmoinen piirre, mikä nyt ihmisiä vetoaa, että ei se siis ihan ufoa tietenkään ole itsessään, muutenhan se ei tietysti olisi mikään ilmiökään. Mutta sitten sitä käytetään juuri tolla tavalla, että se tiettyyn suuntaan ja sitten ihmiset ehdollistetaan niin kuin hyväksymään tämä premissistö, jolloin siitä tulee niin kuin tämmöinen niin kuin käsikassara ja mutta ajatus on siis se, että siinä on myöskin kielletty sitten tässä postmodernissa kulttuurimarksilaisessa ajattelussa tämmöinen perinteinen länsimainen niin kuin tieteellinenkin ajattelu, joka, jos mennään ihan tämmöiseen niin kuin keskiaikaisen ajattelutapaan, josta se moderni tiedehän nousi siis ihan näiltä juurilta ja myöskin niin kuin kristilliseltä juurilta, niin siinä oli ajatus tämmöisestä yleismaailmallisesta totuudesta ja järjestä. Samaten modernissa ajattelussa, valistusajattelussa oli ideaalina tämmöinen yleismaailmallinen järki, että sä voit arvioida asioita. Ja nyt tämä postmoderni kulttuurimarksismi käytännössä kieltää tämmöisen yleismaailmallisen kriteeristön olemassaolon, jolloin sitten kaikki tämmöinen, että onko sulla joku puolueeton evidenssi jonkun asian puolesta, niin semmoisen kysyntä niin kun lakkaa, semmoista ei tarvitse kysyäkään. Ainoa oikea kysymys on se, että onko sulla semmoista evidenssiä, joka puoltaa vapautumista. Ja silloin tämmöinen tietynlainen niin kuin sitoutuminen yhteen näkökulman, eli puolueellisuus, niin se tulee väkisin siihen mukaan. Ja sitten siitä tulee tämä, että samat ilmiöt on toisaalla jotain muuta ja toisaalla toista. Ja se onkin sitten, siis siitä sitten on lyhyt matka totalitaarisuuteen, jolloin käytännössä vain se, jolla on valta, niin sanelee, mikä on oikein hyvää ja totta. Ja tämä on ironista sen takia, että lännessäkin tämän tyyppistä ajetaan juuri vallan kritiikin motivoimana. Ja silloin päädytään käytännössä kuitenkin siihen, että rakennetaan hyvinkin tämmöistä totalitaarista valtaa. Tämä on hyvin niin kuin ironista mun mielestäni. Kyllä. Onko teille kulttuurimarksismille yleisesti ottaen tälle toiminnalle sun mielestä niin kuin myöskin ominaista se, että keksitään ylipäätään kaikille sanoille ihan uusia termejä, että niin kuin nyt sanoit äsken, että ajetaan niin kuin NS-vapautta ja tosiasiassa tuleekin totalitarismia, niin onko tässä muutenkin tämä aina tämä sama premissisiä taustalla, että melkein aina kaikille sanoille keksitään uusia merkityksiä sen mukaan, mitä milloinkin itse tarvitaan. Joo, siis kyllä tämä on, että jos haluaa niin kuin noin sisällöllisesti ymmärtää tätä kulttuurimarksismia ja muutenkin nyt tätä nykyaikaa, niin kannattaa lukea George Orwellin teoksia, varsinkin 1984 teos. Siis hän tunsi myöskin tämän vasemmistoajattelun niin kuin rakenteet ja miten se sitten niin kuin on omiaan johtamaan totalitarismin joko siis semmoisen neuvostotyyppiseen, Stalin-tyyppiseen tai sitten niin kuin
kierron kautta vähän epäsuoremmin, niin kuin yhtä lailla myöskin sit näissä niin sanotuissa läntisissä niin kuin liberaalissa demokratiossa johtaa siihen, niin siinähän oli nimenomaan tämä uusi kieli ja tämmöinen, jonka avulla sitten niin kuin mieli otetaan haltuun. Eli sanat määritellään uusiksi. Tässäkin on jännä yhtymäkohta sit toisaalta taas siihen vanhaan marxismiin, siis Lenin ja niin kuin Stalinkin oli sitä mieltä, ja he selkeästi tiesi sen, että anna sanakirja ja minä muokkaan sanat, niin sen kautta on sitten saanut ihmisten mielet haltuun, eli vallankumous voidaan tehdä myös sanojen kautta. Ja tämä on tietysti se, mitä nyt siis tehdään, uusi sanat, niille uudet merkitykset, ja pakotetaan niin kuin sitoutumaan niihin sanoihin, ja sua rankastella, että sä käytä oikeaa sanaa, niin sillä tavalla saadaan se massa tietty muottiin. Joo, tässä on vain kaksi tavallaan päällekkäistä asiaa. Että toinen on se, että keksitään vanhoille sanoille uusia merkityksiä, niin kuin liberalismi eli vapausaate. Jos me puhutaan nykypäivänä liberaaleista, niin me yleensä tämän tarkoitetaan vasemmistolaisia, ja se liittyy tavallaan millään tavalla siihen, että kuinka vapaamielisiä ne ovat ja kuinka autoritäärisiä he ovat, vaan se perustuu vaan siihen, että liberaali on vasemmistolainen. Eli tämmöinen termi liberaali on muuttunut jo. Sitten jos on muuttunut, toinen. On puhekielessä muuttunut. Totta kai mä kutsutani liberaaliksi, mä tarkennan sillä, että mä tarkoitan vapausaatetta. Mutta mä joudun selittämään. Nythän siis sillä pääsee niin kuin siitä, että jos sanoo, että olen klassinen liberaali, niin sitten se tarkoittaa niin kuin sitä oikeaa liberaalia tavallaan. Joku sanoo libertaari, tarkoittaakseen klassista liberaalia. Tämähän on sen amerikkalaisen retoriikan niin kuin takia tullut. Siis siellähän se meni jo niin kuin varhain siihen, että liberaali tarkoitti niin kuin vasemmistolaista ja konservatiivi oikeistolaista, ja se tarkoitti sitten nimenomaan se konservatiivi niin kuin sitä, että sä pidät kiinni klassisen liberalismin niin kuin aatteesta. Siellä oli vähän niin kuin tämä niin kuin retoriikka. Tosin tietysti sitten, jos ajatellaan liberalismia ihan niin kuin alkuperältään, niin sekin oli vallankumousaate. Siis jos mennään 1700-luvun loppuun, niin ensinhän liberalismi vallankumousaatteena haastoi sen vanhan järjestyksen, eli monarkian ja alttarin ja tämän tyyppiset, ja vaati uudistuksia. Mutta sitten kun sosialismi tuli kentälle, niin osa liberaaleista oikeastaan sitten mieluummin liittoutui konservatiivien kanssa. Ja tässä tuli tavallaan se asetelma, että konservatiivit ja klassiset liberaalit on ollut sitten kuitenkin sen jälkeen aika lähellä toisiaan monessa niin kuin asiassa. Ja sitten nämä sosiaaliliberaalit ja sosialistit sitten niin kuin omalla puolellaan lähempänä niin kuin toisiaan, ja sitten se on niin kuin tällä tavalla mennyt se asetelma. Mutta siis tässäkin nähdään, että termit on sinänsä tärkeitä, että tiedetään, mistä puhutaan, että miten ne niin kuin lähtökohtaisesti joo, määritellään. Sitten se toinen asia, että ensin oli tuo, että vanhat sanat vaihtaa merkitystä ajan kuluessa, kun niiden tarkoituksella niiden merkitys sekoitetaan tai sumutetaan. Mutta sitten tämä toinen on, että kehitellään koko ajan uusia termejä, kuten mieshaara tai kisnainen, tai slurri, tai ei-binäärinen, ja aika paljon sitä seksuaalisuutta liittyviä termejä, mutta sitten on myös näitä rodullistettu, white passing, ja että kun tämmöinen normaali tyyppi, joka ei vaikka seuraisi politiikkaa, ja se alkaa lukea nettikeskusteluja, mistä ihmiset puhuu nykypäivänä, niin hän ei ymmärrä puoliakaan sanoista, mitä ihmiset käyttää keskusteluissa, jos hän ei ole nyt viimeisen 10 vuoden aikana seurannut tätä tilannetta. Joo, näin on. Siis tämä on siihen, että joo. Iso osa ei pysty osallistumaan siihen keskusteluun, kun ei edes tiedä, mistä puhutaan. Joo, eli tässä tulee lopputulemana se, että tietty edistyksellinen eliitti on ainoa, joka voi puhua, joka ymmärtää, joka tietää, ja niin sanottu tavallinen porukka putoaa pois ja ajattelee, että no johtakaa te sitten, te niin kuin tiedätte, ja sitten siihen vedetään päällä vielä tämä, että tiede on edistynyt, mikä on sinänsä vähän niin kuin jopa tragikoomista siis tässä, tänä päivänä, kun tätä tieteen edistymistä hoetaan siis yhdessä näiden hyvin postmodernien kulttuurimarksilaisten pyrintöjen kanssa, koska tämä kulttuurimarksismi itsessään, niin sillähän on hirveän vaikeaa hyväksyä niin kuin tämmöistä tieteen edistymistä sitten taas sitä perinteisestä modernista vinkkelistä, joka oli se valistuksen ihanen. Nythän tämä postmoderni ajatustapa on haastanut kokonaan tämmöisen edistyksen käsitteen, eli sulla on samaan aikaan, sä oot hyvin edistyksellinen, ja sitten samaan aikaan sä kuitenkin esimerkiksi kiistät, että koko edistyksen käsite saattaa olla ongelmallinen, jopa rasistinen, jopa niin kuin jollain tavalla tämmöinen valtaa edustava, sortava. Eli
herää kysymys, että no onko edistystä oikeasti vai eikö sitä ole, kierrämmekö me kehää. Siis tässähän on monessa näissä linjauksissa myöskin niin kuin Nietzschen linjaukset takana, ja hänen ajattelustaan käsin taas ei ole minkäänlaista edistystä, siis mihinkään suuntaan, vaan sulla on semmoinen jatkuva kehä, että asiat pyörii eikä oikeasti edisty. Mutta sitten tämän päivän edistyneistä ja vasemmista niin tarvittaessa ovat edistyksellisiä, ja sitten tarvittaessa taas kiistää nämä, riippuen vähän mikä se tilanne on myöskin sitten, niin kuin vasemmalla on tämmöistä sisäistä nahinaa tässä, että siellä on joitakin, jotka on ehkä niin kuin perinteisemmin vasemmistolaisia, niin he vähän niin kuin ahdistuukin siitä, että sitten tämmöinen radikaalimpi vasemmisto, niin jopa sitten heidän mielestään irtoaa tämän perinteisen vasemmistonkin prinsiipeistä, jotka sitten sentään edusti tämmöistä niin kuin jollain tavalla niin kuin järjellisessä mielessä ymmärrettyä edistyksellisyyttä, että jos mennään ihan tämmöiseen pirstalaisen postmoderniin, niin siinähän ei tosiaan edistytä, että sulla on vaan tämmöisiä sorrettuja ryhmiä, mutta silloin myöskin niiden vapauttamisen idea joutuu ihan kyseenalaiseksi, koska siinäkin on, sekin on päämäärähakuista ja johtaa johonkin parempaan, mutta jos sulla on premissinä sitten se, että loppupeleissä niin tämä jatkuu loputtomasti ja ei olekaan mitään parempaa, niin se on sitten taas niin kuin hankalaa oikeastaan, että tässä on tämmöinen niin kuin iso paradoksi siis tässä tämän radikaalivasemmistonkin ajattelussa sitten. Kyllä. Mitäs Heikki? Joo, tuossa mulla on ainakin käynyt mieleen, että tässä mielessä, että tämä kulttuurimarksismi, että kun siinä on näitä, luodaan näitä vähäkisinkin tällaisia sorrettu sortajapareja, että siinä on tällainen hajoita ja hallitse idea takana, että jo 70-luvulla toi Helsingin yliopiston viestinnän professori Osmo A. Viio puhui siitä, että uusvasemmisto pyrkii niin kuin luomaan niin kuin keinotekoisesti se luokkaristiriito. Että on se tietysti se perinteinen marksismiin kuuluu se tämä, että porvari ja työväki, mutta sitten hän mainitti myöskin jo silloin, niin kuin, että miesten ja naisten välinen ristiriita, jota mun mielestä lietsotaan tuolla, että hoitaan niin kuin, vähän niin köppelsmäisesti, että naisen euro on 80 senttiä, joka on niin kuin täysin niin kuin tilastollinen valhe, että saadaan, niin kun sitä toistetaan sitä, niin saadaan miehet ja naiset tappelemaan keskenään. Ja sitten on näitä muita on esimerkiksi tämä kaupungin ja maaseudun välinen ristiriita, jossa varmaan siinä parissa on sitten se maaseutu on paha ja kaupunki on sitten hyvä. Ja mä en muista nyt sitä, mikä se neljäs oli, mutta näitähän on tullut lisää maahanmuuton myötä sitten, että valkoinen mies vastaan sitten värilliset vastakkainaiset tulee. Tässä on juuri se, että tämmöinen perinteinen ja yhtä lailla tämmöinen uudempikin vasemmistoajattelu, niin sehän aina etenee tämmöisten konfliktien kautta. Siis siinähän se historian filosofia on tämmöistä konfliktia, yhteiskuntaluokkien tai eri ryhmien välistä konfliktia, ja se tarvitsee niin kuin näitä, jollei niitä ole, niin niitä luodaan. Ja sen takia tavallaan sitten taas niin kuin konservatiivi, joka lähtökohtaisesti ajattelee, että yhteiskunta on kuitenkin niin kuin orgaanisempi, että siinä ei oikeastaan sisäisesti niin vallitsekaan tämmöisiä vastakkainasetteluita, eikä tarvitse vallita. Niin tämä on niin kuin diametrisesti ihan vastakkain, niin kuin mitä tämmöinen erisorttinen marxisti ajattelee, ja sen takia tässä on sitten semmoinen iso niin kuin kamppailu sit sitä kautta käynnissä, että koko käsitys tästä niin kuin yhteiskunnan olemuksesta ja yleensä nyt niin kuin ihmisyyden luonteesta on sillain erilainen. Mutta tämä on merkille pantavaa, että tämä homma etenee todella niin, että mielellään sitten niin kuin luodaankin tämmöisiä vastakkainasetteluita, koska se niin kuin aate tarvitsee niitä. Joo, sanon vahekin. Joo, se. Mä oon ainakin sen itse ajatellut näin, että kun aikoinaan antiikin Rooma harrasti sitä hajota ja hallitse keinoa, eli hallitti sillä tavalla sutkeon pienin voinin, pystyi niin kuin ylhäältä käsin sitten hallitte näitä heimoja ja kansoja, laittoi ne kilpailuasetelmiin, eriarvoisia asetelmia, ja ne kamppaili siellä keskenään. Niin se Rooman keskusvalta sitten pystyi kontrolloimaan sillä, pystyi hallittamaan sitten, eli hajotti ja hallitsi. Niin mä oon ajatellut tämä kulttuurimarksismi, että siinä kun nämä luodaan tällaisia keinotekoisiakin ristiriitoja, mitä mä tuossa äsken mainittiin, niin siinä niin kun, ja suorastaan pyritään atomisoimaan ihmiset, että se on niin kun vielä rankemmalle, syvemmälle tasolle viedään se hajottaminen, että verrattuna siihen antiikin aikoihin. Joo.
Kyllähän tämä mielenkiintoinen ajatusmalli koko marxismi, että kun halutaan vaan niin kuin luoda eri puraa ihmisten väille ja sitten sitä kautta luoda vapautta ihmisille, mutta mitä sitten, kun onko sulla mitään näkemystä siitä, mitä sitten siinä vaiheessa, jos oikeasti päästä siihen niin sanotusti kommunistiseen tai marxistilaiseen utopiaan, että olisi oikeasti ne kaikki olisi sillä niiden mittapuulla sitä vapautta ja kaikilla olisi kivaa, niin siinäkin vaiheessa löytyykö sieltä vielä sitten jotain niin kuin viholliskuvia vai mihinkä se niin kuin päättyykö se ikinä vai onko aina sitten joku kuitenkin sortaja, onko mitään mahdollista päästä siihen, että ei sorrettaisi enää? No, tämä on ihan siis niin kuin tuhannen taalan kysymys, jos sanotaan vähän ironisesti. Siis ensinnäkään niin Marxhan ei koskaan, eivätkä muutkaan marxisti-intellektuulit niin ihan pystyneet niin kuin määrittelemään tai edes profetoimaan, että minkälainen se kommunistinen ihannetila oikeasti olisi, johtuen siitä, että se on aina taivaan rannassa, se on aina semmoinen maksimi tai ideaali, johon pyritään, joka niin kuin oikeuttaa siis utopistinen tulevaisuus, jota ei koskaan ole tässä, kun sitten se ei olisi utopia, niin se oikeuttaa tietyt toimintatavat nyt. Se myöskin mahdollistaa sen, että sä voit aina nähdä nykytilanteen jotenkin ongelmallisena, kun sä vertaat sitä semmoiseen olemattomaan utopiaan. No sitä ei koskaan niin kuin tule, sitä ei ole vielä koskaan tullut. Ja tämä on tietysti niin kuin marxismin sisäinen ongelma, että Neuvostoliitto meni pieleen, Kiina on kaiketi mennyt pieleen, nämä on mennyt kaikki pieleen. No trotskistien ideaa ei ole sitten täysin vielä toteutettu, kun trotskistit heitettiin ulos Neuvostovenäjältä 20-luvulla. Se on ehkä pelaamaton kortti sitten vielä. No se onkin liitetty tähän läntisen marxismin näihin haaveluihin, mutta pointti on siis se, että sitä ei tiedä, mikä se olisi. Koskaan ei ole tullut semmoista paratiisia. Mutta sitten siihen liittyy myös tämä alkuperäiskysymys. Jos heitetään tämmöinen niin kuin tietynlainen filosofinen tai jopa teologinen heitto marxismille, siis tämmöinen niin kuin pahuuden ongelma. Et jos me pelataan tällä rousseaulais-marxilaisella ajatuksella, että ihmisen alkutila oli jollain tavalla sen tasa-arvoinen, kukaan ei omistanut mitään, kaikki oli yhteistä, ei ollut tämmöisiä sortorakenteita, kun ne on tullut myöhemmin historian aikana alkaen yksityisomistuksesta, niin miten alun alkaen sitten ihmissuvun keskuuteen yleensäkään tulivat nämä sortorakenteet, joista nyt pitää vapautua, ja joista sitten se utopistinen, lopunajallinen, semmoinen niin kuin milleniaalinen tila jotenkin sitten olisi ihmisen vapauttanut, niin miten alun perin tähän niin kuin päädyttiin? Sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että jonkun on täytynyt joskus, niin kuin Rousseau sanoi näin, että kaikki paha alkoi siitä, kun joku joskus ensimmäisen kerran keksi sanoa, että tämä on minun. Et siis omistamisen ajatus tuli. Niin nyt herää kysymys, mistä tämmöinen tuli? No ei ole mitään pirua, joka langettaa, eikä ole mitään perisyntiä nyt tässä maailmankatsomuksessa. Niin miten tämmöinen hyvä ja alun alkaen aika utopistinen olento siis ihminen, niin miten se saattoi alun alkaen niin kuin langeta tällaisia, mistä nyt pitää kauhean verisesti vapautta. No jos se onnistuisi, jos vapautettaisiin, jos tulisi tämmöinen lopunajallinen kommunismi, eli utopiatila, niin silloin se teoria kai minusta itse niin kuin vastaa sitten siten, että sitten on varmaan taas uusi lankeamisen mahdollisuus kai olemassa, eli ei sekään ole mikään turvallinen tila, jolloin taas ehkä sitten päädytään siihen, että onko tällainen marxismikin semmoista loputonta kehää, niin kuin parhaimmillaankin, joka on sitten pikkasen niin kuin erikoista. Niin lopulta sitten, jos satuttaisikin pääseen siihen tilanteeseen, niin sitten on kuitenkin viholliskuvana on vielä edelleen se, että ne ihmiset, jotka saattaisivat ehkä haluta jossain osuus omistaa jotain, niin heidät täytyy nyt sitten laittaa sitten vielä niin kuin aisoihin, ja he ovat niitä pahoja tässä kohtaa. Joo. Se olisi niin kuin... Mutta oliko tähän liittyen vielä Tommilla tai Heikillä? No oli tuossa mulla joku, mutta ei tule tässä mieleen. No ehkä sen verran voi mainita siitä, että kun puhuttiin tästä marxilaisten sitten tällaisesta vallankumouksen tavoittelusta, niin ainakin mä itse aikoinaan 80-luvulla ihmettelin sitten kommunisteja, että kun ne tiedettiin Neuvostoliitossa, tuli kyllä ihan selvästi tietoa, että ei se ollut sellainen unelmapaikka, mutta siihen piti kuitenkin heidän niin kuin uskoa, että näin jälkikäteen niin kuin ajatellutkin se, että se oli niin kuin, että he oli jonkinlainen uskon lahko sitten, että heillä oli se taivas sitten tuolla Neuvostoliitossa, että siinä oli vähän niin kuin, että siinä oli pakko uskoa, vaikka tuli sitä tietoa siitä, niin se ei, silloin oli pakko uskoa kuitenkin, että se on siellä on idässä löytyy se
unelman maa, että koska se uskon niin kuin romahtaminen on niin, kuin se, niin vakava paikka, että silloin, siinä joutuu niin kuin väkisin sitten muille ja itselle valehtelemaan. Joo, ja tämä on siis, kun kulttuurimarksismissa puhutaan, niin juuri tavallaan siinä synnyssä, että miten tämmöinen suuntaus ylipäätään syntyy, niin siinäkin on tämmöinen tietty uskon romahdus, siis sehän ajoittuu ensimmäisen maailmansodan aikaan, kun silloisen marksilaisen teorian mukaan nämä läntiset kapitalistiset yhteiskunnat niin olisivat kypsyneet tämmöisen suureen sotaan, ja silloin kun maailmansota 1914 syttyi, niin jotkut sosialisti ajattelijat, marksistit ajattelijat, että nyt alkaa se niin kuin maailmanpalo, jossa sitten tapahtuu myöskin se proletariaatin nousu, ja porvaristo lyödään, että tämä on se viimeinen hullutus. No näin ei käynytkään, ja suurinta ahdistusta aiheutti se, että kunnon sosialistitkin olivat sitten kuitenkin kaikista huolimatta niin isänmaallisia patriootteja, ja oman isänmaansa lipun alle liittyivät ja oman armeijansa ja kukin lähti puolustamaan omaa isänmaatansa. No, tämä oli vastoin kaikkea siis Marxin teoriaa, joka oli deterministinen, joka selitti, että kun olosuhteet kypsyvät, niin sitten tapahtuu se räjähdys. Ja sitten marxistien tulkinnan mukaan, niin silloinhan ne olosuhteet olivat kypsyneet, mutta ei räjähtänytkään niin kuin heidän mielestä olisi pitänyt. Ja silloin piti taas sitten, jotta usko ei olisi kokonaan mennyt, niin kehitellä, muuttaa teoriaa. Ja siitä tuli tämä Gramskin teorian muutos. Täytyy sekin muistaa, että myös Lenin joutui muokkaamaan marxilaista teoriaa. Siis hänhän ei olisi muuten tietenkään Venäjällä tämmöistä niin sanottua vallankumousta voinut toteuttaa, koska teoria olisi edellyttänyt teollisuusproletariaattia, jota ei Venäjällä ollut. Piti turvautua toisaalta talonpoikiin tai vastoin teoriaa, koska heidän kehitysastekaan ei ollut semmoinen, että olisi niin kuin tavallaan kumous tullut sieltä. Ja toisaalta piti kehittää teoriaa tämmöisestä niin kuin eturintamapuolueesta, eliittipuolueesta, joka johtaa sitä vallankumousta, kun Marx periaatteessa puhuu siis semmoisesta niin kuin deterministisestä mallista, että se vaan sitten tapahtuu. Mut Lenin ajoi sitten tämmöistä vähän niin kuin tietyllä tavalla myöskin, niin kuin sitten Antonio Gramskikin, niin vähän sitä voluntaristisempaa, että nyt päätetään, nyt tehdään se kumous, ja nyt eliitti johtaa, ja sitten muut seuraa. Ja tämäkin oli jo semmoinen oma sorvaus, mutta näitä on jouduttu tekemään, koska se alkuperäinen teoria on pettänyt alta, mutta usko on ollut sen verran vahva, että ei ole tehty sitä johtopäätöstä, että tämähän on ihan siis kestämätön koko tämä teoria alkujansa. Sitä ei ole haluttu tehdä, vaan sitten on kehitetty aina vain joku parempi. Samaten sitten tämä postmodernismi, varsinkin ranskalainen postmodernismi, niin nämä johtavat postmodernistifilosofit, Derridat ja Foucault ja muut tämmöiset, niin ne oli käytännössä kaikki jossain vaiheessa aina olleet silloin aikaisemmin niin Ranskan kommunistipuolueen jäseniä, mutta sitten kun tämä neuvostososialismi, he niin kuin pettyi siihen, niin sitten he tuli siihen nähden kriittiseksi, mutta se alkuperäinen marxilainen ideaali säilyi, mutta sitten he muodosti tämän postmodernismin, joka tulee sitten jo likellä kanssa tätä kulttuurimarxismia, jotta voidaan se ideaali säilyttää, mutta toisilla menetelmillä kehitellä. Mutta tämä on se pelin henki, että marxismi on sillain ihmeellisellä tavalla niin kuin muovautunut, ja se on johtunut siitä, että ei ole haluttu sitä uskoa menettää. Ja tämä juuri selittää sen Neuvostoliitto ihannoininkin, että vasten parempaa tietoa, niin se oli se paratiisi ja taivas, ja siihen uskottiin, ja sitten vaikka tiedettiin toisin, niin ja tästä syystä myöskin tähän marxismiin nimenomaan on kuitenkin kuulunut semmoinen erikoinen tapa, että vaikka sulla on selkeää todistusaineistoa, vaikkapa nyt siitä, että Neuvostoliitossa Leninistä ja Stalinista alkaen siis kymmeniä miljoonia tuhottuja ihmisiä, siis murhattuja, ja tämä on ollut tiedossa, siis tämä ei ollut fakta kysymys, niin silti se jotenkin sitten on selitetty itselle, että ei tämä tarkoita sitä, mitä se oikeastaan tarkoittaa, jotta mä voin uskoa niin kuin eteenpäin, niin siinä on tullut semmoinen niin kuin perinne sitten jo semmoiseen, että tosiasiat voidaan kääntää päinvastaisiksi ja voidaan uskoa mahdottomia asioita, ja sitten tullaan vähän siihen, mikä sitten tänä päivänä on niin kuin esillä, että nyt sitten, missä tämmöinen kulttuurimarksilaistyyppinen ajatustapa on esillä, ja missä myöskin sitten sanotaan nyt vaikkapa, että isot mediat syystä tai toisesta esimerkiksi loppaa tällaisia, niin sitten tullaan siihen, että kääntyy niin kuin todellinen todellisuus siis ihan nurinniskoin. Ja se on sitten jo vakava asia, kun lännessä alkaa tapahtua tämmöistä, ja siitä tullaan siihen, että me ollaan nyt tietyissä ilmiöissä, jotka ovatkin kovasti paljon samankaltaisia kuin mitä Neuvostoliitossa oli. Nyt me ollaankin lännessä, on sitten Amerikkaa tai tätä EU-Eurooppaa, mikä tämä on, niin ollaankin samantyyppisissä tilanteissa, ja se on, sanotaanko näin lievästi, niin aika hälyttävä.
Kyllä, tämänhetkinen tilanne täällä Euroopassa on kyllä äärimmäisen hälyttävä. Tuolla tuli yleisöltä tämmöinen kysymys, mikä oli mun mielestä aika hyvä, että mitä sä oot mieltä, synnyttääkö korruptio automaattisesti kommunismia? Ja mä ehkä tarkentaisin itse tätä kysymystä vielä sillä tavalla, että etenkin tällainen korruptio, missä maksajana on aina sille korruptiolle se valtio, kuten esimerkiksi Suomessa, että aina sovitaan jotain seuraavia paikkoja niiden kanssa, jotka tehdään yhteistyötä ja tällainen, että semmoinen niin kuin jalka oven väliin korruptio, niin synnyttääkö tämmöinen toiminta, mikä Suomessa nimenomaan on tällä hetkellä aika vahvasti noilla isoilla puolueilla menossa, niin automaattisesti tämmöistä marxismia ja kommunismista aattelua? No kyllä se moraalikato ainakin synnyttää, ja se on sitten oiva pohja tämmöistä marxilaistyyppistä niin kuin ideoiden hyötykäytöllä. Ja tietysti sikäli, että jos ja kun moraalinen selkäranka murtuu, niin, ja se lähtee ihmisestä itsestään, että jos sulla on selkäranka tai ei, niin sitä ei voida keinotekoisesti luoda. Jos se murtuu, niin silloin niin kuin tullaan siihen tilanteeseen, että tämän tyyppiset ajatukset, jossa niin kuin luvataan aika ihmeellisesti, vaikkapa nyt jollain loputtomalla velkarahalla jotain etuisuuksia jatkuvasti tai muutoin, niin totta kai ne sitten mielellään otetaan vastaan tämmöiset. Se on helppoa. Ja sitten kun se kuulostaa hyvältä ja kun syntyy vielä vaikutelma, että vaikka poliitikko lupaa jotakin, niin tämmöiseen eetokseen on sitten, niin kuin jos siihen kytketään tämmöinen vielä sen sisäinen korruptio, niin se on aika tuhoisa yhdistelmä. Ja varmaan se on sitten joidenkin mielestä tehokas yhdistelmä joidenkin poliittisten ideoiden ajamiseen, niin kyllä se on niin kuin vaarallinen tilanne. Eli kyllä ne sikäli niin kuin liittyy toisiinsa nämä ulottuvuudet ja korruptio muutenkin sitten. Ja puhumattakaan, että jos sitten yleisesti ottaen asioita niin kuin ihan määritelmällisesti ja systemaattisesti tehdään korruptoituneesti, eli toisin sanoen niin kuin täysin niin kuin julkisuudelta salassa, eli semmoiset päättää, jotka ei välttämättä ole päättäjiä, ja ne päätökset niin eivät ole julkisen kritiikin alaisia, eivätkä välttämättä edes tapahdu siellä, missä pitäisi, vaikka jossain eduskunnassa tai jossain, vaan ne tapahtuu jossain muualla, niin tämmöisissä olosuhteissa sitten tietysti, niin siinä on paljon näitä vaarallisia piirteitä. Mitä Heikillä oli siellä? No se on varmaa, että kun tässä tämä katsojakysymys on niin, että aiheuttaako marxismi sitten korruptiota, niin kyllä se on varmaan näin, että ihan marxista riippumatta on aina ollut korruptiota enemmän tai vähemmän. Mitäs Juha, sulla oli tämmöinen toinen aihe, mistä sulla oli blogissa nyt justiinsa keskustelua, eli nämä Trumpin valitsematta jättäminen tuolla Amerikan maalla, että olit aikamoisen määrän kerännyt siihen niin kuin lähteitä ja linkkejä siihen, että vaalit ei ollut rehelliset, niin ja siitä sait sitten porukalta mitä ilmeisemmin kommentiksi sitä, että näin ei saa sanoa, näin ei saisi, tämmöistä ei saisi tehdä, näin ei saa kertoa, tällaista tietoa ei saa viedä mihinkään, mutta ilmeisesti mitään niin kuin perusteellisia niin kuin näyttöjä ei tuossa saanut missään vaiheessa siihen, että miksi nämä sun laittamat väitteet olisi vääriä. Joo, tämä on tosiaan niin silloin vajaa vuosi sitten mä näistä kirjoittelin, kun se oli tuore juttu ja vähän sen jälkeenkin, koska, ja tämä on edelleen siis auki, niin kuin sanottu, niin näitähän ei ole siis siellä tutkittu, siis on niin kuin useita erillisiä semmoisia paikallisia tutkimuksia nyt ollut ja selvitetty, ja niissä on tullut sitten esille jonkun verran sitä, mistä mäkin kirjoitin näihin lähteisiin, niin nojaten silloin, että siellä on tämmöistä vilppiä tapahtunut, että sulla on olemattomia ihmisiä on äänestänyt ja äänestyskoneissa on ollut niin kuin hämminkiä, äänestäjien määrä ei välttämättä niin kuin vastaa lippujen määrää ja on erikoisia ilmiöitä, että samoilla äänestyslipuilla niin presidentti, tässä tapauksessa ehdokas Biden sai valtavasti ääniä, mutta sitten kuitenkaan niin se hänen ikään kuin se niin kuin yleensä tapahtuu, että jos presidentti saa maavyörymämäärän ääniä se ehdokas, niin se vetää sitten sinne myöskin niin kuin edustajia mukanaan. Esimerkiksi kongressiin, no tässä ei tapahtunutkaan näin demokraateille, se on aika anomaalista, jos nimittäin on kysymys niin kuin oikeasta ja kunnollisista äänestyslipuista ja tämän tyyppistä. No siellä oli paljon tätä tämmöistä ja osa on tullut niin kuin myöskin julki, mutta merkille pantava on, että sitä ei ole haluttu täysin ollenkaan siellä niin kuin selvittää, että kuinka laaja ja miten tämä kaikki niin kuin tapahtui. Siis se pääkritiikki on ollut niin kuin lähinnä tämä, että
eihän Amerikassa tapahdu tällaista. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että mitä tahansa yksittäisiä tosiasioita on, niin ne eivät voi tarkoittaa sitä, mitä ilmeisimmin tarkoittaa, koska Amerikassa ei tapahdu näin. Eli vallitsee tämmöinen ikään kuin etukäteistieto, että jossain muualla päin maailmaa on täysin luontevaa, että tapahtuu vaalivilppiä. No esimerkiksi Venäjällä, Valko-Venäjällä, jossakin Afrikassa, jossain muualla, niin on hyvin selvää, että tapahtuu vaalivilppiä. Jos se ilmoitetaan jossain otsikossa, niin se ei tee kesä eikä talve ja kaikki tietää, no tietenkin siellä on tämmöistä. Mutta jos sanotaan, että Yhdysvalloissa on tapahtunut vaalivilppiä ja vielä perustellaan se, että miksi juuri nyt ja millä tavalla se on tapahtunut, niin siihen tulee vastaus, että joo, mutta ei voi pitää paikkansa, koska siellä ei vaan nyt tapahdu. Kuitenkin historiallisesti, jos ajatellaan Yhdysvaltoja, niin tämmöinen vaalivilppi-ilmiö, niin se on kovinkin tunnettu. Siis tosi nyt tähän verrattuna pienemmissä mittakaavoissa, mutta tämähän ei ole lainkaan ennenkuulumatonta, siis tämän tyyppinen siellä. Mutta perusajatus on sitten ilmeisesti se, että jotenkin siellä nyt vaan ei niin voi tapahtua. Ja sitten julistetaan se, että tämä tämmöinen on demokratian horjuttamista. Eli tämä on nyt tavallaan sitä samaa, että käsitteet käännetään täysin väärinpäin. Että jos joku todella niin kuin nyt sitten penää sitä, että toteutuiko Yhdysvalloissa esimerkiksi vaalit siten, kun perustuslaki ja se Amerikan järjestelmä edellyttää ja noudatettiin oikeasti kaikkia, niin tämä tällainen on demokratian horjuttamista. Mutta sitten sen sijaan vaan tämmöinen täysin sellainen yleisluontoinen toteamus, että eipäs tapahtunut mitään ja tämä oli täysin ok tämä, joka on hyvin niin kuin epäilyksialainen heitto näin plankosti heitettynä, niin se on taas jotenkin demokratian puolustusta. Tai se, että jos sä kysyt, että esimerkiksi äänestivätkö sellaiset henkilöt, joilla ei välttämättä olisi ollut oikeutta äänestää, niin tällä sä horjutat demokratiaa. Ja jos joku sanoo, että pääasia vaan, että massa nyt jotenkin äänesti, tai ainakin että äänestyslippuja tuli jostain jotenkin, niin se on demokratia. Tässä on käännetty väärinpäin tämä, ja ehkä se minusta nyt se merkittävin pointti, yksittäinen pointti on se, että siitä jokunen viikko, olisiko pari kuukautta vaalien jälkeen, niin Time-lehdessähän oli sitten semmoinen laaja artikkeli, johon mä myös linkitin, ja se on edelleen siellä mun käsittääkseni olemassa, minkä voi käydä katsomassa siis siitä, missä todettiin, että miten tämä niin sanottu demokratian puolustus tehtiin. Eli nyt sitten kriitikon silmin katsottuna, niin tämä artikkeli tavallaan todistaa sen, että näin me teimme sen, eli me varmistimme, että joka tapauksessa Joe Biden voittaa ja Trump saadaan pois Valkoisesta talosta. Siis tämähän oli se tähtäyspiste, että mitä hyvänsä käy, niin Trumpin niin kuin presidenttiyden on katkettava, ja sen takia tämä manöveri niin kuin tehtiin. Mutta siinä Timein artikkelissa sitten, niin, jonka niin kuin sanottu lähdetiedot löytyy vaikka mun blogeista, ja se on ihan julkinen, että sen kuka tahansa muutenkin löytää sieltä, niin siinä tarkkaan selostettiin, että minkälaiset voimat koottiin, ketkä ja mitkä nimet, mitkä organisaatiot koottiin varmistamaan tämä, että saadaan haluttu lopputulos. Mun ymmärtääkseni ihan tämmöisellä perusjärjellä, niin tämä on yksi evidenssi, todistusaineisto siitä, että kyllä tällaista tarkoitushakuista vaikuttamista ja varmistelua tehtiin, jossa ideana oli se, että vain yksi lopputulos kelpaa, ja sitten käännettiin se niin päin, että se oli tämä vilpin kohteeksi joutunut, joka lähes järjesti vallankaappauksen, ja josta nyt sitten, niin kuin on tullut esimerkiksi Amerikassa näitä reservin kenraaleita esiin jo, jotka nyt varoittavat, että nyt nämä Trumpin kannattajat yrittävät 2024 tehdä samanlaisen, josta muun muassa sitten on niin kuin johtopäätöksenä se, että Yhdysvaltain asevoimat pitää puhdistaa tämmöisistä Trump-henkisistä aineksista, joka tarkoittaa sitä, että tavallaan Yhdysvaltain asevoimien selkäranka, eli tämmöiset patriottiset konservatiivit, jotka usein ovat myöskin vielä sit konservatiivisia kristittyjä, muuten katolilaisia, evankelikaaleja, jotain tämmöisiä, niin nämä ovat hyvin epäilyksenalaista aineesta, koska heillä on sympatiaa Trumpia ja hänen linjauksiaan kohtaan, niin tämmöiset pitäisi oikeastaan niin kuin potentiaalisina kotimaisina terroristeina puhdistaa pois asevoimista. Ja jotta sitten asevoimat eivät voi tehdä vallankaappausta Trumpin hyväksi. Nyt joku voisi ajatella, että tässähän on meneillään manööveri prikulleen toiseen suuntaan, jossa varmistetaan, että viime kädessä asevoimat tämmöisenä poliittisena kassarana varmistavat, että tämmöinen tietty regiimi säilyy, jota ei saa konservatiivisesti tällä tavalla niin kuin normaalisti vaalien kautta edes enää sitten niin kuin häiritä. Eli ajatus on se, että kun 2016 tapahtui tämmöinen työtapaturma, että tapahtui se, mitä ei pitänyt tapahtua,
että Trumpin kaltainen valittiin presidentiksi, niin nyt on opittu siitä se, että tämä pitää keinolla millä hyvänsä estää, että mitään tällaista munausta ei ikänä enää niin kuin tapahdu. Ja tämä estäminen on yhtä kuin, että puolustetaan demokratiaa. Niin puolustamme demokratiaa sillä, että puolustamme demokratiaa. Kuulostaa taas kerran pieneltä marxistilaiselta sanakikkailta, mutta mitäs Tommilla oli siellä sormi pystyssä jossain kohtaa jo? Yhdessä kohdassa aikoin vaan mainita tosiaan siis sen ongelmallisuuden tuosta postivaalista, että se on ongelma, että porukka täyttää äänestyskipukkeen ja lähettää postilla, niin se ei ole niin iso ongelma. Totta kai se voi olla sellainen ongelma, että voidaan väärentää ja näin poispäin, mutta isompi ongelma on tuossa se, että se johti siihen, että tyypit tulosteli valtavan määrän niitä lippuslappusia ja täytti ne ensin valmiiksi, että joo, ja pidän, ja sen jälkeen lähtivät ovelta ovelle keräämään allekirjoituksia niihin. Sitten totta kai myös painostivat omia perheenjäseniä, omia tuttavia ystäviään äänestämään Joe Bidenia. Ja tämä niin kuin johtaa siihen, että se ei ole niin tasaväkinen vaali. Totta kai Trumpin kannattaa, että voisi voinut tehdä samaa, mutta Trumpin porukka lähti enemmänkin siihen, että lähtivät vastustamaan tuota postiäänestystä sen sijaan, että lähtivät käyttämään sitä hyväksi. Oliko Heikillä sinne jotain? No sen verran itse ajatellut sitä, että mitenkä, kun siellä on puhuttu sitten Yhdysvalloissa ihan vakavastikin, että siellä on niin kuin sisällissodan vaara on. Ja kun ajattelet, että tällainen maa, joka on niin kuin oikein julistautunut demokratian niin kuin lippulaivaksi, että se kaupunki kukkulalla, joka palasee muutakin maailmaa, vie demokratiaa muualle, ja sitten se alkaa olla tällainen, siellä alkaa olla tällaisia banaanivaltio ääntenlaskentaa, niin se, niin kuin se eliitin, että tulee mieleen, että kun se klassisen eliittiteorian mukaan on aina sitten joka valtiossa on se eliitti, niin se pitää sitä vallasta niin kuin viimeiseen kiinni. Eli tämäkin demokratiakin, että ne on pystynyt sitten se eliitti aika lailla sen massamedian voimalla sitten pitää amerikkalaiset niin kuin vähän epätietoisina, mutta nyt se on niin kuin tavallaan, se ei enää toimi se massamedian niin kuin aivopesu, että siellä alkaa olla ihan ruohonjuuritason ihmiset tietoisia siitä tilanteesta, ja ne on niin kuin Trumpin kannattajia, niin siinä on sitten, että se eliitti todellakaan, joka siellä on vallassa, että kun se demokratiakaan ei enää, he ei pysty hallitteista massamedian avulla, niin he pitää siitä niin kuin vallasta kiinni ihan niin kuin loppuun saakka, että kyllä se niin kuin huolestuttaa, että se voi niin kuin kääntyä tosiaan väkivallaksi Yhdysvalloissa. Joo, se riski siinä on selvästi olemassa, koska siinä on sitten todella siis tämä eliitti, niin se ei vapaaehtoisesti luovu asemista varsinkaan, kun sitten on näin pitkälle menty siinä, että on yritetty sementoida sitä asemaa, niin se on sitten hankala, että millä perinteisillä konsteilla siihen sitten enää voidaan niin kuin vaikuttaa, niin se on sitten niin kuin tämmöinen vakava kysymyksen asettelu, mikä siinä niin kuin on. Ja tämän takia tietysti siellä nyt sitten niin kuin keskustelu pyörii ihmiset on armeijan ympärillä, koska käytännössä sitten sekin on jonkun verran merkkaa, että miten asevoimat tulee sitten reagoimaan. Ja sen takia ainakin nyt sillä puolella, joka haluaisi varmistaa, että tämmöisiä Bidenin kaltaisia presidenttejä vaan on, niin heidän kannaltaan niin on ensiarvoisen tärkeää, että sen armeijankin sisäinen rakenne tavallaan muutetaan, josta sitten tietysti tulee se kysymys, että nykyään joutuu jo vähän kyselemään, että mikähän mahtaa Yhdysvaltain asevoimien todellinen taistelukyky muuten olla. Et koska nämä vaikuttaa jo sitten siihenkin nämä kaikki touhut. Ja muistetaan se, että armeijankin osalta jo siis 2014-2015, niin Obaman aikana niin aloitettiin jo tämmöinen, niin kuin, miten nyt sanoisin, niin kuin armeijan kulttuurimarksilaistaminen. Eli siitä tehtiin tämmöisen sosiaalisen insinöröinnin väline ja koealusta, jossa erilaisia vähemmistöjä ja muita ajettiin sinne ja semmoisia generaaleita asemiinsa, jotka niin kuin edustaa tätä oikeaa ideologiaa. Ei ollut tärkeää se, että armeijan yksiköt ja johtajat olisivat todellisia sotilaita, jotka pystyisivät tositilanteessa sitten maksimoimaan joukon taistelukyvyn ja myöskin sitten päältä katsomaan, että tappiot pysyvät pieninä ja muuta, vaan että se on tämmöinen, niin kuin sanotaan hienosti, sosiaalisen oikeudenmukaisuuden väline, niin kuin sitten vasemmisto sanoi.
nämä ovat vakavia asioita, sitten kun siihen tämmöinen poliittinen ulottuvuus liitetään, muistetaan tämäkin, että Yhdysvalloissa sitten kuitenkin tämä korkein sotilasjohto, niin se nauttii niin kuin poliittisen, tai sen tulee nauttia niin kuin poliittisen johdon luottamusta myöskin, ja ne kenraalit on sitten tarvittaessa aika poliittisia myöskin, ja sen takia Obaman aikana näitä vanhoja johtoportaan, siis korkeita upseereita, niin aika paljon siirrettiin eläkkeelle ja muuten ne korvattiin nuoremmilla, jotka on niin kuin poliittisesti luotettavampia. Et tämmöinenkin prosessi on ollut pitkään menossa Amerikassa. Et harvemmin tätä muistetaan, mutta tämmöinenkin on siellä. Että, ja tämä vaikuttaa sitten siihen, että mikä se huominen siellä sitten mahtaa ollakaan. Kyllä. Nyt meillä rupeaa olemaan meidän Yle Veroilla maksettu lähetys aika pikkuhiljaa loppumaan päin, niin laittakaapas yleisöstä sieltä kysymyksiä tulemaan ja muistakaa käydä kaikki tilaamassa kanavaa ja peukuttamassa kanavaa ja ryhtykää kanava jäseniksi tuonne, niin saatte tuettua tätä kanavaa. Ainakin tuolla oli yksi kysymys oli sellainen, että mitä Juha vastaat heille, jotka sanovat, että olet putinisti, koska kritisoit jenkkien vaaleja? No mä olen toisaalta kirjoittanut myöskin Venäjästä kirjan, joka nyt ei ihan ole kovin putinimielinen ylipäänsä, että sitten kannattaa katsoa niin kuin se, mitä olen näistä puhunut ja myöskin todennut eri yhteyksissä, että 1000 vuotta historia Suomella ja Venäjällä, niin tietyt realiteetit on syytä ottaa täällä huomioon aina, että mä olen näitä tuonut esille, mutta myöskin tämä putinismi-termi, niin se on myös nyt yksi näitä, jota käytetään sitten tämmöisenä lyömäaseena, että ei se, että jos ajatellaan, Putin on Venäjän johtajana juuri semmoinen kuin hän on, ja venäläiset kannattaa häntä tai on kannattamatta, ja hän toimii sen mukaisesti, se on yksi juttu, mutta ei se muuta sitä todellisuutta, että Amerikassakin voi tapahtua ikäviä asioita silti. Eli se on jotenkin hauska, kun on ollut näitä tyyppejä, jotka alkaa haukkua muita putinisteiksi, vaikkapa Laura Huhtasaari on poseerannut yhteiskuvassa joku tyypin kanssa, joka on poseerannut yhteiskuvassa Putinin kanssa. Niin tämä lenkki johtaa siihen, että Laura on putinisti. Sitten se hauku itse kuuluu Venäjä seuraan ja on ollut äänestämässä sen puolesta poistaa miinat rajalta. Että, joo, että se ihan, ja yleensä tehottaa putinistista tai putinistista on tullut synonyymi EU-kriitikolle. Että eihän kukaan edes poista Venäjää, vaan että jos sä kritisoit EU:ta, niin sit sä oot putinista. Joo. Sekin on tämmöinen uusi sana. Joo, ja muistetaan siis tämä, että nyt meillä on julkinen media ja tämmöinen, niin siellä on hyvin jämerää porukkaa ja Venäjälle sanotaan kovin ja ollaan kovin jämäkästi NATO-liittymisen kannalla. Tämäkin on sikäli outoa, että meidän media vääntyi tähän muottiin tasan tarkkaan vuonna 2016. Nimittäin sitä ennen niin me ei nähty tämmöisiä otsikoita lainkaan, oli hyvin semmoista sordinoa, kun puhuttiin Venäjästä. Nyt tapahtui jotain merkillistä ja nyt näistä entisistä hyvin aroista Venäjästä puhujista, niin tuli äkkiä tämmöisiä sotahaukkoja ja tämmöisiä. Ja se, mikä tapahtui, niin oli Donald Trump. Kun Trump valittiin Yhdysvaltain presidentiksi, niin yhtäkkiä alkoi tämmöinen hyvin ohjelmallinen ja tietoinen niin kuin putinismin arvostelu ja Venäjän arvostelu. Ja yhtäkkiä alkoi semmoinen, että Venäjän salaliitot vaikuttavat kaikkialla. Ja Venäjä uhkaa ihan kaikkialla, ihan miten tahansa. Niin tämä on hyvin, niin kuin voisiko sanoa, paljon puhuvaa. Eli sitä ei voi täysin ottaa niin kuin tosissaan, koska tässä on tietynlaisia niin kuin tämmöisiä vaikutteita, joilla sitten myöskin ajetaan, siis tämähän on eräänlaista trollaamista myöskin, jolla ajetaan tiettyjä tämmöisiä läntisiä päämääriä, ja siinä käytetään sitten kassarana niin kuin Putinin nimeä täysin siis epäanalyyttisesti sitten, ja sitä voidaan leimata henkilöihin ihan miten sattuu. Se oli niin kuin, siis koomista sinänsä toi Laura Huhtasaari juttukin. Muistetaan sekin, että siis presidentinvaaleissa, jos hän oli ehdokkaana silloin, niin hän oli ainoa ehdokkaista muuten, joka julkisesti ylipäätään sanoi, että Venäjä on myös potentiaalinen uhka Suomelle, että täytyy tämäkin ottaa huomioon. Yksikään muu ehdokas. Puolueen johtajien vaaleissa Jussi Halla-aho oli ainut, joka sanoi, että Venäjä on potentiaalinen uhka. Joo, ja muut pitivät kädet alhaalla, kun oli viittaus. Juuri näin. Jännä, että meidän niin kuin johtohahmot pitävät Venäjä uhkana, mutta sitten me olemme putinisteja ja muut eivät ole. Juuri näin. Eli jälleen voidaan tuohon alkuun palata, että termit ja käsitteet ja se, kuka niitä lanseeraa, niin niillä on ihan eri sisältö kuin mitä oikeasti niin kuin näyttäisi. Eli tästä on hirveän tarkkana niin olla.
tähän väliin voisi sanoa, että minä en ole putinisti ja mulla on tämä hattu päässä, mutta siis tämä on ihan cosplayta varten. Mä oon tänään teeman mukaisesti Josef Stalin, mutta en ole oikeasti mikään kommunisti. Olen perussuomalainen ja mun numero on 478 ja olen siis aluevaaliehdokas täällä Vantaa-Kerava-seudulla. Että jos keksit jotain parempaa ehdokasta, niin käy mua äänestämässä. Joo, siis kaikille katsojille. Kyllä, totta. Tämä on mielessä mielenkiintoinen just tämä, niin kuin tämä putinisti ja Putin-kortti, koska tällähän yritettiin esimerkiksi Trumpiakin itse asiassa koko 4 vuotta melkein koko ajan tykittää, että kuinka toi Trumpi sai Putinilta jeesiä ja kaikkea muuta yhtäläisyyksiä, mutta lopultahan mun muistaakseni ei mitään edes löytynyt missään vaiheessa, niin olisi ollut mitään yhteistä siinä. Että ei mitään löytynyt, ei. Niin. Että niin kuin Jos joku niin kuin, jos ajatellaan Yhdysvaltain kannalta, niin Trumpin toimet vaikkapa energiapolitiikassa, niin ne vahvistivat Yhdysvaltoja, siis tämä liuskekaasu ja muu tämmöinen, jonka Trump otti käyttöön, ja se riippuvaisuus vaikkapa nyt venäläisestä öljystä ja muusta tämmöisestä, niin sehän oli hyvin tappiollista Venäjälle. Ja Trump, jos joku, siis poliitikkona, oli niin kuin semmoinen oiva niin kuin vastapeluri Putinille, että Putinkin joutui miettimään oikeasti, että mitä Trump mahtaa tehdä, ei voi laskea ihan tarkkaan. Jotkut Obamat tai Hillary Clintonit tai Joe Bidenit, niin Putin hyvin tarkkaan tietää, miten voi pelata näiden kanssa. Jos joku on oikeasti niin kuin venäläisten otteessa jollakin tavalla, niin se on joku näistä viimeksi mainituista. Eli tämä on niin kuin se hyvin paradoksaalinen asetelma. Ja siitä huolimatta sitten niin Trump, kun hän esimerkiksi selkeästi vahvisti omana, mitä nyt 4 vuodessa pystyi vahvistamaan Yhdysvaltain asevoimia, niin hänellä oli myöskin kanttia sitten ilmoittaa, että geostrategian näkökulmasta niin ei Yhdysvaltain tarvitse väkisin ajautua johonkin konfliktiin Venäjän kanssa. Se ei ole niin kuin tarpeen Amerikan kannalta. Ei tarvitse amerikkalaisia lähettää kaatumaan jonnekin sinne. Eli hän pystyi myöskin tämmöisen realistisen, voisiko sanoa, niin kuin rauhan tilan rakentamaan. Ja hänen aikanaan ei nähty konfliktia. Nythän nähdään Ukrainassa, että kun Joe Biden ja tavallaan nämä neokonservatiivit, jotka nyt sitten esiintyvät tämmöisen sotahaukkoina, niin nyt sitten ei se ainakaan ole vähentänyt sitä tilannetta, että nyt saattaa taas sitten olla, että kovasti kolisee jossain, mutta Trumpin aikana ei kolissut. Eli juuri tämäkin, että jos sulla on tämmöinen realistinen ja niin kuin asiallinen, myöskin voimaan perustuva semmoinen tasapainotilahakuisuus, niin sehän ei ole mitään putinismia. Yhtä vähän kuin joku suomalainen snellmannilainen perinne, Suomi ensin perinne, niin eihän sen automaattisesti tarvitse tarkoittaa, että sun täytyy niin kuin verta kaivaa nenästä sinne tänne tai tonne. Siis Suomi ensin realistisesti ja eri keinoin voidaan pyrkiä varmistamaan oman kansan ja isänmaan kansallisvaltion asema. Se ei tarkoita pullistelua eikä muuta, mutta ei se myöskään tarkoita selkärangatonta nöyristelyä. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää lähettää viesti, että kuka tahansa tänne on sitten laittomasti tulossa tähän meidän maahan, niin Suomi puolustautuu, se on niin kuin suomalaisen velvollisuus. Tämä on tervehenkistä, ja tämmöisessä ei ole niin kuin putinismia senttiäkään. Juuri näin. Trumpista täytyy sanoa se, että hän oli aina rauhan puolesta, ja kävi rauhanneuvotteluissa Israelissa ja Palestiinassa ja Pohjois-Koreassa, ja näin poispäin. Sitten oli se yksi tyyppi, joka räyhäsi ja tappoi vissiin lähetystyössä jenkkejä, oli tehnyt tämän käskyn, tämmöinen joku komentaja, iranilainen, niin Trump ei hyökännyt Iraniin tai tehnyt mitään hirveätä pommitusta, vaan salamurhautti sen yhden jätkän. Mm-hmm. Eli ei luoda isoa konfliktia, mutta tapetaan ne ongelma-ihmiset. Että Trumpin toi ulkopolitiikka oli ihan next levelillä verrattuna muihin aiempiin presidentteihin. Että aina rakentaa ihmisiä konflikteja. Obamahan pommitti siis ympäri Lähi-Itää. Joo, kaveri. Ja tuollahan uuskonservatiivi pääsi valtaan joskus Bush vanhemman kaudella jo, ja jenkithän on käynyt sitten useita sotia, eli siellä on Trumpia edeltäen niin pitkä rivi Yhdysvaltain presidentti, joka on aloittanut sotia, ja Trump ei aloittanut ainuttakaan sotaa. Joo, tämä on minusta merkille pantava, ja sitä kannattaa muistuttaa, että on, ja että tämän takia Trump oli myöskin hirveä militaristi, jos muistetaan meidän otsikoita. Sehän tuli siitä, että hän suunnitteli sotilasparatia johonkin, se teki hänestä hirvittävän militaristin, mutta sitten mitä tulee näihin todellisiin tapauksiin, niin hän oli rauhanmies, ja sitten sekin oli väärin.
kuulemma. Useita videoita oli, missä hän kaikkia vanhoja haasteluita, missä hän puhuu rauhasta, niin eri vuosina samat rauhan setit, mitä hän puhuu. Ja sitten silti oli hassu lukea sitten jotkin Hesariin, missä lukee, että hän on sotahullu fanaatikko, joka haluaa vaan räiskiä ympäri ämpäri. No mitä, mihin perusteen? Niin, aivan. Mutta se on, suomalaisella medialla ei ehkä ollut ihan puhtaat jauhot tässä Trumpin kaudella tuohon Trumpiin päin. Mutta sitten... Mä tuossa niin kuin nopeasti tuon vaan, että niin kuin se Arto Luukkanenkin totesi näin, että suomettuneisuuden kaudella täällä suomalainen eliitti niin kuin oppi kumartelemaan tuonne itään, niin se on sitten, kun kylmä sota päätyi Neuvostoliiton romahtamiseen, niin suomalainen eliitti vaan hankki lännestä sitten se kumartelun kohteen. Eli se niin kuin media sitten on ottanut, on sen heijastaa sitä suomalaisen eliitin kumartelua tuonne Bidenille ja se Yhdysvaltain valtaa piirittävälle porukalle. Juuri näin. Mitäs tätä tuossa oli ainakin vielä pari kysymystä olisi. Mielipide 30 asteen riittien valojen toiminnasta Freemason ja globaaleista monista mädättävistä agendoista yhteydestä kulttuurimarksismiin. Osaatko mä sanoa tämmöiseen hienoon kysymykseen yhtään mitään? No, sanotaanko pähkinänkuoressa sitten se, että tämmöinen tietty linkki on ollut, että tämän tyyppisen mainitun eliitin näkökulmasta, niin sitten tämmöiset kaduilla räyhäävät ja vallankumousta tekevät tahi yliopistoissa tai kulttuuriinstituutioissa vallankumousta tekevät kulttuurimarksistiaktivistit ovat semmoisia niin kuin hyödyllisiä apulaisia, joita on sopiva esimerkiksi rahoittaa ja ylläpitää heidän niin kuin toimintaansa. Ja tässä on semmoinen vasara ja alasin juttu, että saadaan niin kuin ruohonjuuritasolta semmoista painetta siihen peruskeskiluokkaan ja semmoiseen niin kuin normiväestöön, jolloin sitä voidaan milloin pelotella, uhata ja tällä tavalla, jolloin sitten ajan kanssa ehkä ne isot ideat, jotka tulee sitten ehkä enemmän tämän ensimainitun ryhmän toimesta ja heidän taholtaan, niin muuttuvatkin sitten yleisön silmissä vähän mukavammiksi, jotenkin tavoiteltavammiksi, jolloin niitä voidaan sitten edistää. Eli tämän tyyppinen dialektiikka tässä niin kuin voi olla, että siinä mielessä toi kysymyksen asettelu, niin siinä on niin kuin tietty perää, sanotaanko näin. Sitten... Tänään vai eilen on tullut sitten korkeimmalta oikeudelta päätös tästä Junes Lokka vastaan Vehkoa nimittelykeissistä, niin mitä mieltä olet tästä keissistä ja lopputuloksesta? No nyt tässä on, mä en ole yksityiskohtaisesti nyt ihan seurannut näin tuon otsikon, mutta sitten mä näin niitä otsikoita, joissa nyt tänään todettiin, että tämä oli niin kuin voitto sanan vapaudelle. Ja mä jäin vaan sitä miettimään, että se on yksi johtopäätös, minkä mä tuosta niin kun teen, niin se on tämä, että nythän tätä sananvapauttakin sit käytetään semmoisena terminä, että jos lehdistöllä tai tämmöisillä niin kun, valtavirran toimijoilla, faktan tarkistajilla, tämmöisillä selittäjillä, joillain toimittajilla, että jos heitä kritisoidaan, niin heidät pitää niin kun erikseen suojata. Ja kun heillä on oikeus sanoa sit kenestä muusta tahansa mitä vaan, ja se ei olekaan niin kuin vihaa eikä mitään väärää. Ja tämä on sananvapautta, niin tämäkin on aika erikoista, koska lähtökohtaisesti se sananvapaushan on tarkoittanut sitä, että kuka vaan sitten saa sanoa vapaasti, eikä niin, että tiettyjä erityisiä ryhmiä suojellaan, annetaan heille oikeastaan erikoisvapaus. Niin kuin nyt pikkasen, jos mä ymmärrän näin, että tavallaan niin kuin Vehkoa sitten tämmöisen vaikuttajan, ja eikö hän faktantarkistajanakin esiinny ja ole tämmöisenä, joka ikään kuin myöskin antaa niitä määräyksiä siitä, että mikä on soveliasta ja mikä ei, niin hänet nyt sitten suojataan, hän saa sanoa mitä vaan siis semmoista, mikä jonkun toisen sanomana, mitä ilmeisimmin olisikaan jotakin vihapuhetta. Jos nyt sitten lopputulos oli se, jos mä ymmärsin oikein, että hänet nyt sitten tästä omasta lauseestaan niin kuin vapautettiin, että se ei olekaan, vaan hän sai sanoa, niin tämmöinen niin kuin vaara tässä on, että tämä on sitten ennakkotapaus sille, että tietyt tämän tyyppiset toimijat saavat jatkaa leimojen heittämistä ja tavallaan tämmöistä kielellistä ikään kuin tilan haltuunottoa, mutta sitten heidän kritisoimisensa on sitten taas jo entistä hankalampaa. Kyllä. Joo, toi Junes Lokkahan oli tuossa Ivan Puopolon haastattelussa tänään, ja hän totesi, että tämä päätös on voitto sananvapaudelle. Ja häntä nyt, Junes Lokkaa, itseään syytetään siitä, että kun hän sanoi tyyppiä natsin näköiseksi, niin hän on sitten kunnianloukkaus oikeudenkäynnissä. Ja
tästä vehkotapauksesta otan endokotapauksen ja otan tämän esille siellä. Että kyllä Junes Lokkasi selvisi voittajana tässä keississä loppujen lopuksi. Se oli, Heikillä on vielä siellä. Joo, sen verran, että tuolla oikeistofoorumilla oli tällainen tieto siitä, että tämä olisi tämä tapahtunut tämän toimittajan tekemä solvaus Lokkaa kohtaan, että se on vuonna 2016, jolloin vielä Lokka ei ollut edes julkisuuden henkilö, että kun se tietää nyt, että jos on julkisuuden henkilö niin kuin valtuutettu sitten myöhemmin, hän Junes Lokassa tuli valtuutettu, niin siinä on niin kuin tietty että pitää joutua poliitikkona, julkisena poliitikkona sietämään sitten enemmän, että se oli mielenkiintoista. No, ihan YouTube-tähti, että toisaalta se oli suljetulla foorumilla se natsipelleksi haukkuminen, että oli se vähän jännä, että siis suljetulla foorumilla et voi kutsua YouTuben tähteä millä tahansa nimellä. Totta tuokin. Mutta nyt meidän Yle Veroilla maksama lähetysaika on täynnä. Kiitoksia chatille todella paljon, että olitte paikalla, ja kiitoksia etenkin Olli Hakalalle 2 euron superchatista. Kiitoksia, ja kiitoksia Juha Ahvio, että tulit meille vieraaksi. Ja ei muuta kuin kaikille oikein hyvää illan jatkoa, ja palataan viimeistään ensi viikon tiistaina sitten taas Astialle. Se on moro!